Hei, moi kaikki! Tänään me ollaan saatu tänne Espoon Keilasatamaan vieraaksi markkinoinnin konkari, Plutonin perustaja Jarkko Kurvinen. Jarkko, lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia. Onnittelut! Teiltä on Mikko Sepän kanssa vastikään ilmestynyt kolmas kirja, B2B ja markkinoinnin myynnin pelikirja. Kerro vähän, millainen prosessi on kirja ollut? Joo, kirjahan oli, miten mä sanoisin, ehkä vaativin tähän astisista, koska aiheen laajuus oli ainakin, että jos me päätetään kerralla taklata niin kuin koko B2B-markkinoinnin ja myynnin haasteet yksiin kansiin. Että mehän alun perin oltiin kustantajan kanssa sovittu, että me päräytetään sitä 200 sivua, mutta lopputuotoksena oli 300 sivua. Se kertoo vähän sitä, että ja vaikka me jätettiin paljon asiaa pois, niin me rakennettiin tuo aika uniikilla tavalla. Eli me lähdettiin miettimään ihan yrityksen strategiakerroksesta, että miten hitaimmin muutettavasta mennään siihen nopeimmin muutettavaan. Et me käsitellään siellä ihan niin kuin yrityksen arvoista, yrityskulttuuria ja just näitä elementtejä, että millä yritys oikeasti niin kuin rakentaa se markkinointihenkisyyden. Me mennään asiakaskeskeisyyteen, asiakaskokemukseen, moniin tällaisiin teemoihin, että mihin yrityksissä ei riittävästi kiinnitetä huomioon. Ja kun me lähdetään siitä eteenpäin, niin me katsotaan, että mitä yritys saa sisäisen pelin kuntoon. Käsitellään muun muassa työntekijälähettelyys, sisäinen markkinointi, sisäinen viestintä. Ensimmäisenä suomalaisena kirjana kerrotaan ketterästä markkinoinnista, että kuinka se niin kuin rakennetaan mukaan. Meillä on muun muassa Vaisalan keissi, että katsotaan, että miten heillä on lähdetty niin kuin globaalisti viemään markkinointia ketterämpään suuntaan. Ja totta kai, kun puhutaan modernista markkinoinnista, niin meillähän on inbound markkinointi ja myynti siinä niin kuin pääkärjessä, että miten käytännössä katsoen niin kuin yritys muuttuu tyrkyttäjästä auttajaksi. Ja sen tiimoilta niin ollaan sitten jaettu paljon käytännön esimerkkejä, keissejä ja ajatuksia, että miten tämä muutos viedään käytäntöön. Et me ollaan suunnilleen joka kohdan perään yritetty laittaa apukysymyksiä ja tee ainakin nämä tyyppiset tekemiset, jolloin käytännössä katsoen työn käsikirja, että mihin voi sitten palata kerta toisen sen jälkeen. Aivan. No miten sä näet, että mitkä on suomalaisessa B2B-markkinoinnissa ja myynnissä ne haastavimmat kohdat tällä hetkellä? No mä sanoisin, että tällä hetkellä ehkä se, että markkinointi on puuttunut tulosvastuu, niin tietyllä tapaa se on oikeuttanut markkinoinnilta sen, että ne on käytännössä katsoen monessa yrityksessä vain tapahtuma ja flaikkukoneisto. Että tehdään vähän esitettä, tehdään vähän tapahtumaa, puuhallaan sitä sun tätä ja mitataan niitä kaikkea sillä, että no näin monta kävijää meillä oli, näin monta silmäparia näki jotain ja näin. Eli periaatteessa, että ollaan modernin markkinoinnin kentällä, mutta mitataan ihan vääriä asioita. Ja tämähän on pohjimmiltaan syytä siitä, että myynniltä ja markkinoilta puuttuu yhteinen kieli. Eli ei ole yhteistä liidimääritelmää, ei katsota, että miten oikeasti markkinointi pystyy tukemaan sitä myyntiä joka käänteessä. Kun noin 15-10 vuotta sitten, niin myyjähän pystyi kontrolloimaan asiakkaiden tiedonsaantia. Se oli se ensisijainen tiedonhakulähde, mutta tänä päivänä, kun jopa 80% ostopäätöksestä saatetaan tehdä ilman myyjän apua, niin asiakkaalla on se tieto ja myyjät ei enää se tärkeä tietolähde, niin markkinoinnin pitäisi muuttua siksi. Eli myynnin ja markkinoinnin rooli vaihtuu siinä, että kuinka sitä asiakkuutta jalostetaan niin kuin potentiaalisesta asiakkaasta aina asiakkaaksi ja suosittelijaksi saakka. Ja sen takia tämä muuttaa aika paljon, että mitä yrityksen arjessa pitäisi tapahtua. Ja kun tämmöistä muunnosta lähdetään tekemään, niin sehän on hirveän tärkeää, että myynti ja markkinointi oikeasti niin kuin miettii, että mikä se liidi on, miten sitä käsitellään. Ja me puhutaan kirjassa, että tehtäisiin palvelutasosopimus näiden kahden osapuolen välillä ja oikeasti niin kuin lähdetään pelaamaan sitä peliä yhdessä. Mutta se, että mitä puhutaan tuosta tiedonhakuvaiheen hallinnasta, niin mehän maalataan se kuva, että kuinka sä pystyt niin kuin kerta toisen sen jälkeen niin kuin olemaan asiakkaalle se ensisijainen tiedonhakulähde. Että miten sä rakennat sen maailman yritykselle. Ja mä sanoin siitä, että asiakkaalla on tietoa käytettävissä enemmän kuin koskaan, niin tieto itsessään ei tee autuaksi, vaan tänä päivänä niin kuin yritysten, myyjien, asiantuntijoiden pitäisi tarjota näkemyksiä. Tämähän on perinteinen, että jos sä lääkärillekin meet googletettuas hirveän määrän taudinkuvia, niin sullahan on leprasta syöpään aivan kaikki. Mutta just se, että lääkärin tehtävä on antaa näkemyksiä, ja just tämä on se, että mikä yrityksen niin kuin tämän päivän rooli pitäisi olla. Ja miten tämä problematiikka näkyy, niin
kun me puhutaan paljon asiakaskeskeisyydestä, että miten yritys niin muuttuisi psykopaattisesta itsekehujasta niin kuin siihen seuraavaan askeleeseen, että se olisi joko asiakaslähtöinen tai jopa asiakaskeskeinen. Kun meillä on teesinä, että kun yrityksen palvelut ja tuotteet, niin nehän on yrityksen omia ongelmia. Ja kun asiakkaalla on omansa, niin jos yritys puhuu vain omista ongelmista ennen kuin asiakkaan ongelmista, niin siitähän ei synny keskusteluyhteyttä. Niin tämä maailma on sitä, mitä me yritetään korjata tässä. Ja totta kai kun inbound-markkinointihan sisältää sen keinokirjaston, että millä me muutetaan asiakkaille lisäarvon lähteeksi, niin me tarjotaan maailmaa siihen, että kuinka markkinointi voisi tuoda niin kuin tulosvastuullisena mittareina pöytään asiakkaiden hankintahintaa, asiakkauden elinkaariarvoa ja monia muita tällaisia, millä on itse asiassa jo relevanssia johtoryhmissä, koska yksi pala, mikä kirjasta irrotettiin kesken kirjoitusprosessia, niin mähän kirjoitin kärjekkäästi, että markkinointijohtaja ei kuulu johtoryhmää. Mutta sehän on vain johtunut siitä, että kun markkinointi on yrityksessä se outo lintu, puhuu vähän outoja juttuja, mittailee just niitä silmäpareja ja on keskittynyt enemmän siihen niin kuin ihan kivaan luovaan puuhasteluun versus se, että se olisi aidosti niin kuin kauppojen avaaja, rakentaisi sitä mainetta ja tietä yrityksiin. Hei, huippupointteja ja lisää varmasti löytyy tästä kirjasta. Mistä tämän voi ostaa? No, tätähän löytyy kaikista laadukkaista kirjakaupoista ympäri Suomen. Helsingistä kun haluaa, niin Akateemisesti, ja verkosta kun haluaa tilata, niin kauppakamarikauppa.fi. Ja totta kai, jos näitä samoja pointteja haluaa vähän lukea lisää vielä, että esimakua, niin p2p-pelikirja.fi, niin sieltä löytyy vanhaa webinaariaineistoa ja lisää asiakaskeissejä. Yes, eli jokainen saa varmasti tämän haltuunsa, kun haluaa. Kyllä. Jarkko, kiitos paljon käynnistä. Täällä oli mukava olla. Kiitoksia. Kiitos.